Reitin nimi on Suvenkorento. 6B liidi. Jos mä tän pääsen, niin se on korkein grade, mitä mä oon ikinä päässyt ulkoliidissä. Haliba, Raptori, Suvenkorento and Johannostanssi. All Finnish 6Bs, all top probable, all close to the limits of our climbing skills. Haliba, the climb you see here, has a powerful and quite scary undercling traverse into a super difficult ending. Raptori, on the other hand, is overall easier, well, at least if you are taller than 1.5 meters, but produces some power screams in the brief crux sections. Also requires a lot of come-ons. Come on. The most likely candidate for our first 6B is Johannostanssi, which is around 10 to 12 meter high, well-balanced climb with bouldery moves and crimps in the end. This video, however, is about the closest attempt we've had at the 6B in Finland so far. All right, kiipeilen. Varmistelen. Eka klippi on aika korkealla. I don't know the moves. It's been a while since I climbed this. Suvenkorento is similar to Raptori. It has adventurous easy parts which run out bolting. But the crux is difficult not because of power, but because of tiny crystal footholds. Täällä ei ole kauheasti hytty siinä. Jaha. Nyt on pitkä pultin väli seuraava. Okei. Okay. Teetkö vyötäröklipin? Totta kai. Sitä muita klippejä tehdä kuin vyötäröklippejä. Mä tiedän. Tässä on hyvät turtsit tulis. Vähän seikkailullinen reitti. On ihan pitu pitkät välit tähän puolteen. Mitä? Jatka. Tää on hyvä tää välillä. Tää on aika hauska. Tuo pulttiliina vetää niinku suoraan tosta vaan ylös. Ja sit tää reitti menee tästä siksakki. Tulee vaan vähän sellainen fiilis, että ei oikein halua pudota. Mutta tää on ollut kyllä helppoa tähän saakka. On ollut vitosta tähän asti. Tässä on vähän kruksin tynkä. Ei! Nyt tuli se kruksi! Pitää miettiä hetki. No niin, nyt lähtee. Aika pitkä pultin väli. Tää ei oo muistaakseni se kruksi, mutta tää menee selkeästi vaikeammaksi. Tää ei oo kyllä hyvä.
Taas läpi tästä pitäis päästä. Hei! Se oli yksi pelottavimpia juttu, mitä mä oon tehnyt. Nyt tulee se kruksi! Ne otteet ei oo otteet. Ongelma on se, että tossa on tosi hyvät jalat. Mun pitäisi päästä seisoon niille. Slabi juttu tossa. Kumpi mä vaan nostetaan? Mä ton. Tää on hyvin todennäköistä, että mä tipun. Mä teen tähän Eidin. Ei shokeli. Tiiä ei halukkaan kiivetä, niin mä siivoon tän varoa. Ai niin, täällä ei saanut huutaa vittu. Anteeksi. Reventeillä ei muuten saa huutaa. Onks hyttysi? Täällä ylhäällä jo. Se oli niinku koko matka vitosen kiipeilyyn, mut vähän silleen rohkealla pulttauksella. Ja sit tuli lopun se kruksi. Mä vedin jatkosta ja laitoin jalan slingiin. Taisi olla viimeksi ihan sama juttu, niin silloin joo, viimeksi oli, mä viimeksi liitasin tän tohon samaan paikkaan. Silloin mä tulin alas sieltä. Joku toinen kiipesi. Kävin nyt oli vähän lähempänä. Mä sentään nousin siihen jaloille ja totesin, että nyt mä en enää saa jalkoja enempää ylöspäin. Mä en tiedä, mulla oli ehkä väärä beettasi, mutta silleen mä nousin siihen paskoille jaloille. Joo. Ja sit siinä olisi ollut sellainen välijalka, mikä oli ihan sikahuono. Mutta mä yritin skipata sen, nosti jalan niinku sille ylemmälle ja sit mä oon saas tälleen saa sen nostin slabille ja sit mä silleen, että ei saa. Et flippaa, siis slabilla ei skipata mitään jalkoja. Käytetään ne kaikki. Sillä se pysyy tosi painossa. Niin.